Ranska. Taksimies, Pentikäinen, voi nähdä päivässä nuo ääripäät. Viesin nyt tämän naisen hautajaisiin surevaisen, ja illalla on nuoren parin häät. Viesin nyt tämän naisen hautajaisiin surevaisen, ja illalla on nuoren parin häät. Eli tervetuloa, eli se video osat. Osa 7. Eli tänään alkaa tämä CV-työosa 8. tänään sunnuntaina, eli nyt spekuloita tätä 7. eli viime viikon sunnuntaina. Eli oli ryhmät liitettiin yhteen, eli nyt on yksilökilpailua edessä, ei enää ryhmätehtäviä, vaan eli on vaan enää yhdessän kilpailijaa. Eli nyt taistellaan tästä top 3 menijää. Eli osa ollaan menty puolet. Tämän jakson jälkeen ollaan puolet menty, eli jakson 8. Eli enää yhdessän kilpailijaa on enää jäljellä. Eli ryhmät meni yhteen. Jep. Eli kannattaa seuraava. Seurataan mielenkiintoisesti tätä kisavyytiä Suomi, eli kannattaa seurata. Niin. Äsken tuli tämä tassimies, eli Timo Toivonsalo, ja oli siinä, eli taas tämä Timo Koivonsalo, eli tassimies. Ja nähdään ensi kohdalla, herrat. Ja termospullo. Nähdään ensi jakossa, herrat ja Ruben, ja moikka. Taksimies, Pentikäinen, voi nähdä päivässä nuo ääripäät. Viesin nyt tämän naisen hautajaisiin surevaisen, ja illalla on nuoren parin häät. Viesin nyt tämän naisen hautajaisiin surevaisen.